Huomenta päivää. Käsitellään seuraavaksi aukkoon liittyvä juttu, joka voi olla aloittelijalle vähän outoa, että minkä takia 4 on isompi kuin 8. Mutta se selviää tässä nyt muutaman minuutin sisällä. Ensinnäkin tämä aukkoluku, aukkoarvo, aukkosuhde, F-luku, mitä niitä nyt sitten onkin nimityksiä, niin se on ilman suuretta, sillä ei ole siis mitään yksikköä siellä perässä, se ei ole millejä eikä vadelmia eikä mitään muutakaan, vaan se on, niin kuin hienosti sanotaan, dimensioton. Ja se johtuu ihan matematiikasta. Tämä aukko, jonka kamera ilmoittaa, niin se saadaan, kun objektiivin polttoväli jaetaan aukon halkasijalla. Se aukko on siellä objektiivissa, sitä nyt ei normaalisti näe, mutta kyllä se siellä on, ei ilman aukkoa oikein voi kuvailla. Jos otetaan nyt esimerkki, niin vaikka 100 milli polttoväli, ja sitten me mitattaisiin se aukko ja saataisiin 50 milliä, niin nyt kun tehdään tämä jakolasku 100 milliä jaettuna 50, niin saadaan vastaukseksi 2. Kamera näyttäisi tässä tapauksessa siellä, että aukko on 2. Nyt pienennetään sitä aukkoa siellä, sanotaan vaikka 2-5. Ja nyt kun tehdään taas jakolasku 100 jaettuna 25, niin vastaus on 4. Nyt se suurenee se luku. Nyt kamera näyttää 4, kun äsken se näytti 2. Kolmantena esimerkkinä, jos pienennetään edelleen, niin vaikka 10 milliä se aukko ja tehdään laskutoimitus 100 milliä jaettuna 10 millillä, niin vastaus on 10. Eli niin kuin nyt huomataan, niin kun se aukon fyysinen koko, se halkasija pienenee siellä, niin tämä F-luku lähtee kasvamaan. Eli kamerassa näkyy isompi ja isompi luku koko ajan. Joku raja sille tietysti tulee ja molemmissa päissä, mutta kuitenkin. Eli tämän takia isolla aukolla on pieni luku ja pienellä aukolla se on iso. Tämä on näin yksinkertainen asia loppujen lopuksi, mutta jos ei sitä tiedä, niin se kyllä varmaan aiheuttaa hieman pään raavimista ja sitten saa vielä tikkuja sormeen, niin se ei ole kiva tunne kuitenkaan loppupäivä niitä tikkuja nyppiä. Mutta ei tässä nyt muuta tällä erää. Se on moro.